Vuonna 2020 mä tein sellaisen uuden vuoden lupauksen, että mä en osta pikamuotia kokonaiseen vuoteen ja mun oli tarkoitus sitten tämän vuoden jälkeen tehdä semmoinen video, missä mä kerron minkälainen se mun kokemus oli, mitkä asiat oli haastavia ja mitä mä ylipäätään opein sen vuoden aikana, kun mä en ostanut lainkaan pikamuotia. Mutta aikataulullisesti tämän videonhan olisi pitänyt tulla ulos jo 2021 vuoden alussa, mutta kun mä olin elänyt kokonaisen vuoden ilman pikamuotia, niin mä tajusin, että mä en todellisuudessa ollutkaan tehnyt niin. Mä en ollut ostanut tuotteita esimerkiksi H&M:ltä, Monkilta, New Yorkerista tai Lindexiltä, joten mä ajattelin, että okei, tää mun haaste on onnistunut. Mä en ole ostanut minkäänlaista pikamuotia, mutta sitten mä opein sellaisen asian, että alternative-vaatteet voi myös olla pikamuotia. Ja tämän mun vuosi ilman pikamuotia kokeilun aikana mä olin ostanut vaatteita muun muassa Killstarilta ja Dollskilliltä, jotka ovat pikamuotia. Eli tää mun vuoden kestänyt pikamuodin boikotointi ei ollutkaan onnistunut. Ja mä käsittelin tätä aihetta mun alternative-vaatteiden eettisyys-videolla, jonka mä linkkaan tonne ylös, että me helposti ajatellaan, että pikamuotia on ainoastaan tällaiset niin kuin perinteiset pikamuotiketjut, mutta todellisuudessa pikamuotia voi olla siis ihan kaikkialla. Eli mun oli aloitettava tää haaste alusta ja oikeasti opeteltava ja käytävä läpi, tutustuttava enemmän tähän aiheeseen, että mikä on pikamuotia ja mikä ei. Ja nyt mä pystyn niin kuin oikeasti sanomaan, että mä olen elänyt ilman pikamuotia kokonaisen vuoden. Mutta tässä matkalla oli tosi paljon asioita, mitä mun piti oppia ylipäätään niin kuin koskien muotia ja vaatteen tuotantoa ja ylipäätään siitä, mikä tekee vaatteesta ekologisen tai eettisen. Ennen kuin kuitenkaan mennään tähän videoon, niin mä haluan painottaa, että mun tarkoitus tällä videolla ei ole syyllistää ihmisiä, jotka pikamuotia käyttää, koska se, että pystyy boikotoimaan pikamuotia on etuoikeus ja se ei todellakaan ole kaikille mahdollista. Eli sun ei tarvitse kokea syyllisyyttä, jos sä itse käytät pikamuotivaatteita vain sen takia, että mä itse olen tehnyt tällaisen päätöksen, että mä en osta pikamuotia. Mutta mä tahdon sen suora esille, että kenenkään ei tarvitse kokea mitään syyllisyyttä tästä niin kuin videosta, ja tänne ei ole tarkoitus olla sellainen niin kuin saarna, vaan enemmän semmoinen, niin kuin, missä mä käyn mun omia ajatuksia läpi ja ylipäätään kerron mun omia mielipiteitä ja sellaisia asioita, mitä mä olen tästä aiheesta oppinut. Ja vaikka sä ostatkin pikamuotia, niin sen pikamuodin kanssa voi myös tehdä niin kuin semmoisia fiksumpia valintoja. Aloitetaan ihan siitä, että mitä pikamuoti on. Pikamuotibrändejä ovat muun muassa H&M, Lindex, Shein, Dollskill, Killstar, Lindex ja valitettavasti oikeastaan suurin osa vaatekaupoista, mitä me meidän arjessa nähdään. Pikamuodin tarkoituksena on tuottaa mahdollisimman paljon vaatteita mahdollisimman halvalla ja mahdollisimman lyhyessä ajassa. Ja tässä tulee nimenomaan ne ongelmat esiin. Eli pikamuotihan on ihan tajuttoman epäekologista ja epäeettistä. Pikamuoti kuluttaa tosi iso osan meidän maapallon luonnonvaroista ja se muun muassa saastuttaa enemmän kuin laiva- ja lentoliikenne yhteensä. Ja tämän lisäksi on sitten vielä epäeettinen puoli, eli se, että muun muassa ompelijat ja ne, jotka on kerännyt esimerkiksi sen puuvillan, ei saa oikeudenmukaista palkkaa. Eli siellä poljetaan ihan järkyttävästi ihmisoikeuksia. Ja mä oon puhunut tästä aikaisemminkin, että kun muoti on tavallaan niin semmonen mun mielestä kaunis ja ihana asia, niin on ihan hirveetä, että siellä takana on jotain noin likaista ja sellaista niinku epäinhimillistä. Me ihmiset ollaan totuttu siihen, että vaatteiden kuuluu olla halpoja ja niiden kuuluu olla helposti saatavilla, mutta näin ei missään nimessä ole ollut aina, vaan vasta 90-luvun puolella pikamuoti nosti päätään. Ja pikamuodin ideanahan oli alun perin, että kaikilla olisi varaa ostaa niitä niin kuin trendikkäitä ja muodikkaita vaatteita. Eli se ajatus siinähän on ollut sinänsä niin kuin hyvä, mutta sitten siellä kumminkin on piiloon lakaistuna se epäekologisuus ja epäeettisyys. Ennen vanhaan vaatteiden ostaminen ei ole todellakaan ollut samanlaista kuin tänä päivänä. Vaatteita ei ole ostettu semmoisia isoja hauleja kerrallaan, monta asukokonaisuutta kerralla, vaan vaatteet on ollut sellaisia, että ne on tehty enemmän kestäviksi, niitä on korjattu ja niitä on ostettu harvemmin. Ja yleensä tällaiset vaatteet on myös olleet semmoisia niin kuin ajattomia, eli että ne ei nopeasti mene tavallaan niin kuin muodista pois. Tähän aiheeseen liittyy myös sellainen sana kuin viherpesu. Ja viherpesu on siis sitä, että yritys, brändi tai ihan niin kuin ihminenkin väittää olevansa niin kuin ekologinen tai
eettinen kuin todellisuudessa niin kuin onkaan. Ja Maiju on tehnyt tästä aivan tajuttoman hyvän videon, missä hän käy läpi sitä, mitä viherpesu on, miten sen tunnistaa ja ylipäätään niin kuin, mitä siitä on tärkeää tietää. Mä linkkaan sen videon tonne alas, jos tämä aihe kiinnostaa sua. Se video antaa aivan niin kuin järkyttävästi infoa tästä enemmän. Hyvä esimerkki viherpesun harjoittamisesta on muun muassa sellaisella brändillä kuin Monki. Jos olette koskaan niin kuin ostaneet tai selanneet Monkin vaatteita tai käyneet heidän kaupassaan, niin Monkin vaatteella on semmoinen todella niin kuin feministinen sanoma, joka siis ei todellakaan pidä paikkaansa. Ja Monkihan on osa H&M:ää. Ja H&M:n epäeettisyys ja H&M:n tällaiset niin kuin ongelmat totta kai yltää myös sinne Monkiin. Ja mun mielestä niin kuin on todella niin kuin kyseenalaista ja vastuutonta, että todella monet sosiaalisen median vaikuttajat muun muassa mainostaa Monkia niin kuin eettisenä tai ekologisena brändinä, mitä se ei todellakaan ole. Viherpesua harrastavat totta kai myös monet muut brändit. Esimerkiksi jossain kaupassa saattaa olla, että tämä vaate on tehty 100% kierrätetystä puuvillasta tai tästä vaatteesta euro menee Itämeren hyväksi. Ja silloin siinä on todella tämmöinen ekologinen sanoma, mutta se, että tuote olisi ekologinen, ei ole sama asia, että se olisi esimerkiksi tuotettu eettisesti. Ja tässä on nimenomaan sellaisten vaatteiden ongelma, jotka tavallaan väittää olevansa ekologisia, mutta todellisuudessa ne ei ole. Mutta nyt kun mä käyn läpi tätä, mitä pikamuoti on, niin mä haluan seuraavaksi sukeltaa aiheeseen, että mistä vaatteen hinta koostuu, ennen kuin me hypätään näihin mun omiin kokemuksiin. Mehän ollaan totuttu siihen, että paidan saa helposti 20 ja housut helposti 40. Ja se on semmoinen, mitä me kuvitellaan olevan normihinta vaatteelle, mutta todellisuudessahan se asia ei todellakaan ole niin. Silloin kun vaate kustantaa esimerkiksi sen 20 € per paita, niin silloin siinä tuotantoketjussa on joku tai joitakin, jotka ei ole saanut siinä joko ollenkaan palkkaa tai ei oikeudenmukaista palkkaa. Eli se, että joku tuote on halpa, niin se on otettu aina pois jostakin. Ja yleensä valitettavasti pikamuotibrändeillä on niin, että se suurin osa tuotosta menee tietysti sille yritykselle kuin esimerkiksi ompelijoille tai niille, jotka ovat sen materiaalin eli puuvillan vaikka niin kuin keränneet. Ja siinä tulee se epäeettisyys, siinä tulee se iso epäinhimillinen ja niin kuin ihmisoikeuksia rikkova ongelma. Ekologisesti ja eettisesti tuotetut vaatteet on totta kai hintavampia, koska siellä siitä tuotantoketjusta pidetään huolta, että siellä ei ole mitään niin kuin semmoista epäeettistä. Esimerkiksi jos paita maksaa vaikka 100 €, niin se 100 € ei automaattisesti mene niin kuin sen yrittäjän taskuun, vaan siihen 100 € kuuluu totta kai kankaat, jotka on tosi iso osa vaatteen kuluista. Sitten sinne kuuluu ompelijan palkka, sinne voi kuulua myös vaikka kankaan suunnittelijan palkka, verot, me Suomessa maksetaan 24% veroa kaikista tuotteista. Verojen, materiaalien ja palkkojen lisäksi pitää totta kai myös maksaa esimerkiksi nettikauppakulut, vakuutukset, työterveydet ja kaikki tällaiset, niin loppujen lopuksi se summa, mitä niin kuin sen yrittäjän niin kuin taskuun tulee, on todella pieni. Ja tästä syystä ekologiset ja eettiset vaatteet kustantaa enemmän. Hinta ei kuitenkaan aina tarkoita, että vaate olisi tuotettu eettisesti. Otetaan esimerkiksi Dollskill. Dollskillin vaatteet on semmoista vähän alle 100, vähän siinä 100 molemmilla puolilla, eli kumminkin suhteellisen hintavia, mutta kuitenkaan Dollskillilta ei löydy minkäänlaisia todisteita siitä, missä heidän vaatteet tehdään, kuka heidän vaatteet tekee tai minkälaisissa oloissa. Ja mä itse olen käyttänyt sen nimistä sivustoa apuna kuin Good on You, jota mä olen heikuttanut täällä aikaisemminkin. Good on You siis listaa tällaisia niin kuin, brändien niin kuin, eettisyys- ja ekologisuusasteita semmoisilla niin kuin hymiöillä. Ja Dollskill muun muassa ei ole suostunut antamaan minkäänlaista tietoa siitä, että miten heidän vaatteet tuotetaan ja missä olosuhteissa. Ja se on niin kuin ihan tajuttoman iso red flag. Eli tässä tullaan siihen, että vaikka hinta on korkea, niin se vaate ei ole tuotettu yhtään paremmin kuin esimerkiksi joku H&M:n vaate. Eli siinä niin kuin ostajan pitää itse vähän tehdä sitä tutkimusta, että onko se brändi oikea sitä, mitä se tavallaan väittää olevansa. Ja hyvä muistaa, sääntö siinä on sellainen, että jos brändillä ei ole mitään ongelmia siellä taustalla, niin he myös kertovat sen todella avoimesti. Eli jos siellä on vähän semmoista niin kuin kiertelyä, kaartelua ja vähän niin kuin ei myönnetä asioita, niin silloin siellä on joku ongelma. Esimerkiksi jos yritys kirjoittaa, että vaikka että
kierrätämme kaikki pakkausmateriaalit. Joo, siitä tulee ekologisuuspisteitä, mutta se ei automaattisesti tarkoita, että se vaate, mitä he tekevät, olisi ekologinen. Tai jos he kirjoittavat, että emme tue lapsityövoimaa, niin sehän on nyt itsestäänselvyys, mutta se ei kuitenkaan todellakaan riitä, koska pitäisi olla myös tieto, että missä ne vaatteet valmistetaan, missä maassa, ylipäätään minkälaisissa työoloissa nämä ompelijat työskentelee. Yrityksen siis pitäisi kertoa paljon avoimemmin siitä, missä ne vaatteet tuotetaan, ja aina ei kannata uskoa siihen, mitä heidän nettisivuilla sanotaan, vaan kannattaa oikeasti lukea arvosteluja ja muun muassa tsekata tämän Good on Youin kautta. Good on You on sellainen niin kuin miinus, että siellä ei hirveästi ole niin kuin alternative-brändejä, mutta jos olet ikinä ostamassa jostakin, niin sieltä on hyvä aina tsekata, että minkälaiset arvot tällä yrityksellä on. Mutta nyt hypätään itse tähän videon aiheeseen, eli mun kokemukseen elää vuosi ilman pikamuotia. Ja mä ajattelin aloittaa tällaisista niin kuin haasteista, mitä mä kohtasin. Ja mä ajattelin, että silloin kun mä aloitin tämän haasteen, niin mä uskoin, että mä en tule kokemaan minkäänlaisia haasteita, koska mä en oikeastaan niin kuin koskaan sitten sen jälkeen, kun mä tulin jonkun 13 vuoden ikään, ole ostanut vaatteita niin kuin pikamuotiketjuilta. Niin mä ajattelin, että tämä olisi mulle aivan naurettavan helppoa, mutta se ei todellakaan ollut sitä. Isoin haaste, jonka mä mainitsinkin jo aikaisemmin, oli se, että mikä on pikamuotia ja mikä ei. Mun pitää alkaa tutkimaan sitä todella tarkasti, koska mä olin kanssa elänyt semmoisessa uskossa, että alternatiivivaatteet olisi jollain lailla paremmin tuotettuja. Ja asiahan siis ei todellakaan ole aina näin. Myös tiedon löytäminen joistain vaatebrändeistä oli hankalaa. Jos mä löysin vaikka jonkun aivan ihanan kaupan, missä myytiin jotain aivan ihanaa mekkoa, mutta mä en ollut varma, onko se pikamuotia vai ei, ja kun mä yritin selvittää sitä, niin sitä tietoa harvemmin löytyi. Mutta tähän mä löysin tai keksin tällaisen ratkaisun, eli sä pystyt myös laittamaan viestiä sen kaupan asiakaspalveluun ja kysyä heiltä, että hei, mitkä teidän arvot on ja missä teidän vaatteet tehdään ja tällä lailla. Ja jos siellä ei ole mitään ongelmaa tai semmoista, mitä he vois piilottaa, niin se brändi kyllä vastaa avoimesti siihen. Mutta jos samalla tässä sellainen kiertelevä ja kaatereva tai kiertelevä ja kaarteleva, niin silloin ehkä kannattaa vähän mennä kauemmas. Toinen sellainen ongelma oli low-key, totta kai myös hinta. Mä olen tottunut maksamaan vaatteista omasta mielestäni suhteellisen korkeita summia, kun alternatiivivaatteet ei ole mitään halpoja, mutta siinä tuli kuitenkin vastaan se haaste, että enää ei pystynyt ostamaan silleen paljon kerralla, tiedätkö, semmoisia hauleja, monta asukokonaisuutta kerralla, vaan piti oikeasti alkaa miettimään, tarvitsenko mä tämän oikeasti, ja sijoittaa se budjetti sellaisiin, mitä mä oikeasti tuun käyttämään. Ja tää kääntyi loppujen lopuksi mulle myös hyväksi asiaksi. Mun on tarkoitus tehdä video, missä mä käsittelen sitä, että mähän siis on ollut aivan järkyttävä himoshoppailija, ja mä oon ostanut vaatteita aivan valtavasti. Niin tämän kokeilun aikana mä pääsin aika hyvin siitä eroon, koska enää ei ollut mahdollista tilata semmosia aivan järkyttäviä kasoja vaatteita, vaan piti laittaa se sijoitus nimenomaan siihen, että ostaa sitä mitä tarvitsee. Sitten mun kolmas ongelma on ollut sukat ja alusvaatteet. Sukkien ja ylipäätään alusvaatteiden oston kanssa on tottunut sellaiseen, että sä vaan voit kävellä kauppaan ja ostaa niitä. Mutta tämän kokeilun aikana mä huomasinkin, että sellaisten ekologisten ja eettisten sukkien kautta alusvaatteen löytäminen ei ollutkaan niin helppoa, ja ne ei ollut tavallaan niin silleen nopeasti saatavilla kuin esimerkiksi se, jos mä kävelen nyt kauppaan ostamaan. Mun ei oikeastaan tarvinnut juurikaan ostaa niitä tässä vuoden aikana, koska mulla on niitä hyvin, mutta mä huomasin myös sellaisen asian, että jos vaikka tulee tilanne, että mä oon vaikka reissussa, mä menen toiseen kaupunkiin ja mä oon unohtanut pakata itselleni sukkia, niin en mä silloin pysty tilaamaan tavallaan jostain ekologisia sukkia itselleni, vaan silloin on turvauduttava siihen kaupan valikoimaan. Tähän mä siis päätin sellaisen hätävaravaateriratkaisun, eli että jos on tilanne, että mä tarvitsen jotain kipeästi, vaikka ne sukat ja alusvaatteet, niin mä sallin itselleni niiden oston sellaisessa tilanteessa, mutta niiden pitää olla sellaisia, että ne ei ole semmosia kertakäyttövaatteita. Tämä neljäs oli mielenkiintoinen, eli houkutukset. Vaatteiden se ostohoukutus on välillä aivan järkyttävän suuri. Ja esimerkiksi H&M:llä on nyt vähän aikaa sitten ollut paljon vaaleanpunaisia vaatteita, ja totta kai ne on tavallaan houkuttelu, koska se olisi niin mun estetiikkaa. Mutta niissä tilanteissa mä oon pyrinyt tekemään niin, että jos mä oon nähnyt vaikka
vaikka hoittamalla aivan tajuttoman ihanan paidan tai ihanan laukun, niin mä oon tehnyt sellaisen, että mä oon mennyt katsomaan sitä tuotetta lähempää ja etsinyt siitä asioita, mitkä saa mut muuttamaan mielen. Esimerkiksi myynnissä oli tämmönen aivan ihana niin kuin pikkulaukku, joka oli vaaleanpunainen, ja se olisi ollut niin täydellinen mulle. Mutta kun mä katsoin sitä lähempää, niin semmoiset niin kuin asiat, mitkä sitten sai mut tavallaan jättämään sen sinne, oli ne, että se materiaali oli todella halpaa. Muun muassa kun sitä näin taitto, sitä laukkua, niin siihen jäi semmoisia niin kuin juovia. Sitten semmonen, mikä monesti huomaa, on ompelujälki. Esim. Voi olla vaikka, että jostain kohdasta ei ole saumuroitu tai voi olla, että tuote purkaantuu jo. Ja kun sellaisia katsoo niin kuin oikeasti tarkasti, niin silloin myös on helpompi tavallaan niin kuin luopua siitä, että ostaisi jonkun tuotteen. Toinen hyvä on kans, että jos sä löydät jonkun nätin vaatteen jostain pikamuotikaupasta, niin silloin se todennäköisesti on trendi ja sä hyvin todennäköisesti löydät samantyylisen vaatteen myös eettisesti tuotettuna. Tästä tavallaan päästään hyppäämään tähän niin kuin hyvin puolin, mitä mä opin ja koin tämän niin kuin haasteen aikana. Ja siis ihan siis sellainen, että mun vaatekaappi on nykyisin paljon selkeämpi. Mä oon myös myynyt tosi paljon niin kuin vaatteita viime aikoina ja mä oon vihdoin niin kuin saavuttanut sen pisteen, että mä tiedän, mitä mun vaatekaapissa on. Ja mä tiedän, että kaikki mitä siellä on, niin kuin matchaa yhteen. Sillä ei ole mitään turhaa eikä mitään sellaista, joka olisi tavallaan ollut hupiostos. Ja se on ollut niin terapeuttista, kun tavallaan niin kuin se vaatekaappi on sellainen niin kuin toimiva. Tämän kokeilun myötä mun vaatekaappi on myös muuttunut ajattomammaksi. Ja se tarkoittaa siis sitä, että siellä esimerkiksi ei ole sellaisia tuotteita, jotka on trendissä just nyt, mutta mä en esimerkiksi käyttäisi niitä vaikka vuoden tai edes ehkä edes puolen vuoden päästä. Ja se on kans aivan niin kuin hirveän tärkeää, kun lähtee rakentamaan tämmöistä niin kuin kestävämpää niin kuin vaatekaappikokonaisuutta. Tosi hyvä asia, mitä niin kuin kannattaa miettiä vaatteen ostaessa, on mun mielestä se, että tuletko sä käyttämään sitä vuoden päästä, tuletko sä käyttämään sitä 2, tuletko sä käyttämään sitä 3 vuoden päästä. Eli esimerkiksi pikamuotikaupassa on aina niitä viime hetken trendejä. Ja nehän nimenomaan on sellaisia, että ne on just nyt in, mutta ne ei välttämättä toimikaan enää sitten niin kuin vuoden päästä. Tai ne ei enää tunnu enää mukavilta silloin. Ja siinä nimenomaan tullaan siihen ajattomuuden tärkeyteen. Eli että se vaate on sellainen, että se sopii sun tyyliin sesongista riippumatta. Ja ylipäätään, että vaikka mikä olisi sillä hetkellä muotia, niin se silti niin kuin on sun mielestä hyvä. Sehän on niin kuin tosi mielenkiintoista, että aina ajatellaan, että okei, tää on nyt muotia, koska tätä löytyy vaikka niin kuin Lindexistä ja Sheinistä ja H&M:ltä ja tällaista. Mutta todellisuudessa muotimaailmassa on niin, että sitten kun vaate tai joku trendi tulee myyntiin pikamuotikauppaan, niin silloin se trendi on tavallaan jo mennyt. Koska ne tulee totta kai paljon myöhemmin pikamuotiketjuille ne vaatteet. Eli niin todellisuudessahan nämä trendit, mitä niin kuin myydään kaupoissa, on vähän niin kuin silleen jälkijunassa meneviä. Yksi sellainen asia, mitä mä oon myös saavuttanut tämän kokeilun aikana, on se, että mun vaatekaappi ja vaatteet on kestäviä. Ja tässä tullaan nyt semmoiseen niin kuin asiaan, että monesti kuulee, että jos sanotaan, että pikamuoti ei ole kestävää, niin joku saattaa sanoa, että no mä ostin 3 vuotta sitten H&M:ltä paidan ja se on edelleen hyvässä kunnossa. Mutta se kestävyys ei ainoastaan tarkoita sen vaatteen kestävyyttä, vaan kuinka kestävää se on meille ihmisille ja maapallolle. Eli kun sanotaan, että pikamuoti ei ole kestävää, niin siinä viitataan myös siihen niin kuin sen ongelmallisuuteen. Ja pitkällä tähtäimellä pikamuotihan ei todellakaan ole kestävää. Eli kun puhutaan, että pikamuoti ei ole kestävää, niin sillä ei tarkoita yksinään sitä vaatetta, vaan sitä, että se ei ole kestävää meidän maapallolle, se ei ole kestävää meille ihmiselle. Ja siinä on tosi paljon ongelmia, se saastuttaa, se on niin kuin todella niin kuin ihmisoikeuksia polkeva. Ja silloin kun ajatellaan näitä kaikkia asioita, niin sehän ei missään olosuhteessa ole kestävää. Jälleen mä haluan niin korostaa sitä, että tämän videon ei ole millään lailla tarkoitus niin kuin syyllistää ihmisiä, jotka pikamuotia käyttää, vaan enemmän niin kuin herättää keskustelua ja sellaista niin kuin tietoisuutta tästä aiheesta. Ja mä koen, että ne ihmiset, joilla on rahaa, niin jos on tavallaan niin kuin varaa ostaa parempaa, niin silloin sitä pitäisi niin kuin tehdä. Ja mä esimerkiksi kyseenalaistan tosi vahvasti esimerkiksi sosiaalisen median vaikuttajia, jotka siis tekee niin kuin pikamuotibrändien kanssa yhteistyötä ja mainostaa niin kuin pikamuotivaatteita, koska niin kuin kun mietitään, mitä siellä takana on, siellä on epäinhimilliset olot, siellä on ihmisoikeusrikkomuksia ja kaikkia niitä niin kun miettii yhdessä, niin miten sä pystyt seisomaan sellaisen takana ylpeänä? Ja mä ymmärrän sen, että muotivaikuttajana on tosi vaikeaa
niin kuin tehdä ylipäätään tuloja tai ylipäätään niin kuin edetä, jos ei tee niin kuin tällaisten brändien kanssa yhteistyötä. Ja tosi iso osa tämmöistä muotiyhteistyöstä, mitä niin kuin Suomessakin on tarjolla, on nimenomaan tämmöisiä pikamuotiyhteistyötä. Ja mä niin toivon, että se tulisi niin kuin muuttumaan ja että niin kuin muotikontenttihan voi tehdä niin monella muullakin tavalla kuin hauleilla tai vaatteiden esittelyllä, vaan siinä on niin kuin todella monia tapoja niin kuin tehdä sitä kontenttia. Silloin kun pikamuotia mainostetaan, niin silloinhan pikamuotia myös normalisoidaan ja silloin normalisoidaan niitä pikamuodin ongelmia. Ja mä en millään lailla tuomitse, jos joku sosiaalisen median vaikuttaja on sitä mieltä, että hän haluaa tehdä tällaisia niin kuin mainoksia pikamuotibrändien kanssa, mutta siinä on ehkä tärkeää kumminkin tiedostaa se, että mitä sä todellisuudessa silloin mainostat. Mistä sitten tunnistaa pikamuotiketjun? Mä kävin tätä aihetta läpi mun aikaisemmalla videolla, missä mä käsittelin nimenomaan alternatiivin vaatteiden eettisyyttä, mutta mä käyn tässä myös semmoisen pienen pintarapaisun siitä, että missä sä itse pystyt tunnistamaan, onko kyseinen brändi pikamuotia. Ihan ensimmäisenä on se valinnan määrä, eli se kuinka paljon niitä vaatteita siellä nettikaupassa on. Ja jos kyseessä ei ole tällainen niin kuin eri vaatteita jälleen myyvä firma, ja jos niitä vaatteita on siellä tuhansia, ellei kymmeniä tuhansia, niin silloin siinä on joku todellisongelma, koska sellaisen vaatemäärän tuottaminen eettisesti kautta ekologisesti on oikeasti aivan siis mahdotonta. Eli määrästä on todella helppo arvioida se, että onko tää nyt tämmönen niin kuin sustainable brändi. Tähän siis mä haluan nostaa esimerkiksi Sheinin. Eli Shein on tämmönen kiinalainen verkkokauppa, joka siis trendaa tällä hetkellä, koska heillä myydään tämmöisiä niin kuin todella niin kuin halpoja vaatteita. Ja Sheinillä siis vaatteita tulee päivittäin satoja, ellei tuhansia. Ja sehän on aivan järkyttävä määrä vaatteita. Sheinhän on siis tämmöistä oikein niin kuin ultrapikamuotia. Eli niin kuin heillä tulee vaatteita aivan valtavasti, ne on naurettavan halpoja, mutta siellä on myös ne isot ongelmat takana. Eli se, että työntekijöille ei makseta kunnollista palkkaa, työolot on mitä on, ja varmasti niin kuin paljon muutakin, kun vaan menee syvemmälle. Ja Yle Kioski on itse asiassa tehnyt Sheinistä tällaisen niin kuin tietopaketin, sellaisen postauksen, niin mä linkkaan sen tonne alas, jos tuo aihe kiinnostaa enemmän. Seuraava asia on tietysti hinta. Eli jos tuote on halpa, niin silloin siellä on jotain ongelmia takana. Mutta tähän ei päde aina myöskään niin kuin siihen, jos vaate on kallis, niin sehän ei tarkoita, että se olisi automaattisesti niin kuin tuotettu eettisesti. Esimerkkinä alternative-brändit, kuten vaikka Killstar ja Dollskill. Hintaa kannattaa aina kyseenalaistaa. Kannattaa just miettiä vaikka, että okei, tää paita kustantaa 10, kuinka paljon materiaalit maksoi, kuinka paljon palkkaa joku on saanut. Ja jos se vaan ei millään lailla kuulosta oikealta, niin silloin se hyvin todennäköisesti on pikamuotia. Kolmas asia on sellainen, että mainitaanko siellä nettisivuilla, mistä materiaalista vaate on valmistettu. Ostajana sulla on oikeus tietää, että oletko sä ostamassa esimerkiksi paitaa, joka on tehty puuvillasta vai esimerkiksi polyesteristä. Ja tämmöiset niin kuin pikamuotiketjut todella usein käyttää tällaisia niin kuin keinokuituja, koska ne on huomattavasti edullisempia. Ja niissä kannattaa olla tarkka, koska kaikki keinokuidut ei todellakaan ole niin kuin kestäviä niin kuin ratkaisuja vaatteelle. Eli kannattaa tutkia myös sitä, että mitä materiaalia se vaate on, ja jos sitä ei mainita sillä netsivuilla, niin siinä vaiheessa iso red flag. Olisi tosi kiva kuulla teidän ajatuksia tästä aiheesta tuolla kommenteissa. Minkälaisia ajatuksia teillä herää tästä, mitä mieltä te olette tästä aiheesta. Ja mä oon varma, että siellä ruudun toisella puolella on ihmisiä, jotka ovat paljon tietoisempia tästä kuin mä itse. Niin jos aivan mahtavasti pystytte jakamaan jotain vinkkejä tai esimerkiksi kertomaan joitain semmoisia eettisiä alternative-brändejä tällaista, koska mä oon tekemässä siitä aiheesta videota, missä mä vähän esittelen tämmöisiä parempia paikkoja, mistä ostaa alternative-vaatteita, niin olisi tosi kiva jatkaa tätä keskustelua teidän kanssa tuolla kommenteissa. Mä linkkaan tuonne alaboksiin muutamia sellaisia videoita, jotka käsittelee tätä samaa aihetta, jos sä haluat tutustua tähän aiheeseen vieläkin tarkemmin. Mä oon todella kiitollinen, että sä katsoit tämän videon. Laita ehdottomasti kanava tilaukseen, jos tällainen kontentti kiinnostaa sua. Ja mä todella toivon, että me nähdään myös seuraavalla videolla. Moi moi!